No niin, ja jakso 13. Ja kuten huomaatte, niin laitoin tämän energiateleporttiputken tähän näin ja tyhjennän vain äkkiä tämän refineryn tästä noihin moottoreihin sillä, ja siis ne moottoritkin on laitettu tolle samalle kakkostaajuudelle. Ja tyhjennän ne vaan, tai siis ton refineryn näihin moottoreihin, sillä teemme vähän muutoksia tänne. Ja no, vähän vielä. Ihan sillä aikaa voisi tehdä niinku lisää, tai toisen refineryn, tai 2 lisää. Sillä niitä olisi tässä minun suunnitelmassa tarkoitus olla 2 kappaletta, ei 3 kappaletta. Eli katsotaanpa. Refiner. Timanttiratastankit 2 redstone tortsia. Elikkä otetaanpa täältä timantteja. 8 kappaletta. Redstonea. Kultaa ja rautaa. Ja lasia. Elikkä tehdään 6 tankkia. Ja muutama tortsi, noin. Ja sitten tehdään näitä rattaita. Ja timantit. Noin. Tää on timanttirattaat, tankit, tortsit ja noin. 2 refiner. Ja ja sit me tarvii vielä no, otan varmuuden vuoksi ehkä ylimääräinenkin puuputken. Tai oikeesti me tarvii useammankin. Tuolla olisi ollut kultarattaita, tietenkään minä en muista niitä. Tää kaikista. Ja sitten mennäänpä tänne näin ja katsotaan, että toi on ihan kohta tyhjä. Elikkä odotetaan, että se tyhjenee ja sitten mennään sillä aikaa laittaa näitä tänne. Onks näissä paljon? No niissä jonkun verran. Elikkä tänne tulee niinku moottori tohon noin ja tonne alle tulee sit johto, että tossa on vipu. Millä saa sit pumpattua pois. Ja toi menee tohon. Ai niin, ei se toimikaan tolleen, sitten menee tosta. Kun joo, se menee tänne. Jos niinku refinerit ois tossa. Joo. Ja mennäänpä hakemaan se viipa. Se olisi nyt varmaan valmis. Jep. Tää toi pois ja toi ja putket. Sammutetaan noin. Ei mene arvokasta polttoainetta hukkaan. No niin, elikkä laitetaan toi tohon ja sitten jos tos menee tolle ja sitten toi menee tuonne. Joo, tolleen noin ja sit tosta kun pumppaan menee tasaisesti noihin kaikkiin. Ja sitten Eiku hetkinen. No joo. Ja sitten.
se pitää pumpata tuolta pohjasta. Elikkä tänne moottorit, putket. Tää voisin pumpata sen tosta eestäkin. Tää on se kyllä jos hienon näköinen. Ja laitetaan noin tolleen ja näkyy voisi olla niinku aina päällä. Ja tehdään tortseja. Ja laitetaanpa ne päälle. Ai niin joo, ja sitten noissa putket olisi hyvä kytkeä johonkin, elikkä tosta noin ja sitten ne menee tänne säiliöön. Koska toi on toi hyvä. Ja sitten niin tosta ne voi pumpata näihin moottoreihin, kun sitä tarvii. Mutta laitetaanpa tietysti noihin toi, että mistä noi saa energiaa. Niin mennäänpä tänne näin ja otetaan muutama kultaputki. Joo, nää riittää. Ja laitetaan nää taajuudelle, tai siis toi teleporttiputki sit näihin kiinni, ja se on taajuudella 2. Koska, no, Guaro 1, niin miksi tää ei voisi olla 2? Elikkä 2. Ja voi vastaanottaa. Ja sitten laitetaan tuolta kiinni. Tohon vipu. Voi pumpata öljyä. Otetaanpa nyt tuolta muutama. Niinku silleen, kun ottaisi niinku ämpärillisen kerrallaan. No niin, nyt sieltä tulee 3 ämpärillistä öljyä. Se tulee noihin. Ja jakautuu tasaisesti kaikkiin. Joo. Sitten laitetaan noi päälle. Niin noi lähtee toimimaan. Mutta koska noita on 3, niin ne toimii sitten vähän hitaammin. Ne ei toimi niinku täydellä nopeudella. No. Elikkä toimii. No joo, ne saa olla päällä. Sitten otetaan tosta puuputki. Tohon moottori. Vipuja. Ja sitten joo, tähänkin tälleen, elikkä sit siihen tulee neste-teleporttiputki. Ja elikkä niitä tarvitaan 2 kappaletta. Elikkä noin ja nesteitä noin. Ja tää voisi olla taajuus 3. Ja siis sen takia se on teleporttiputki, koska no me voin tarvita sitä johonkin muuallekin, sitten me vaan tosta vaihan taajuutta. Ja laitetaan tohon putki. Ja tää on sillä taajuudella 3 aina. Ja nyt, jos me haluan noihin lisää polttoainetta, niin toi vaan päälle. Ja täältä tulee. Ja oikeesti noit voisi ehkä lisätäkin noit moottoreita jopa. Tai tehdä niinku toinen ryhmä, että toinen niinku
voisi antaa koko ajan energiaa kuorrylle ja sitten toinen taas pitäisi näitä päällä. No niin, sieltä loppukin öljy, laitetaan noin pois päältä. Tai tehdään nyt kunnolla, eli minä täytän nää ja katsotaan sitten. No niin, nyt noin on täynnä, niin laitetaan noin päälle ja hommataan vähän polttoainetta tänne. Ja sitten sillä aikaa kun toi tekee hommia ja no oikeastaan siinä kyllä menee aika kauan. Mutta mennäänpä ihan kokonaan toiseen juttuun. Elikkä, olisiko se ollut joku jakso 2 tai joku semmonen, kun minä sanoin, että ensi jaksossa mennään Netheriin. Minä en ole vieläkään mennyt sinne. Tai siis kameralla on silleen niin kuin muuten vaan käynyt siellä, kun siellä ei oikein mitään erikoista. Niin nyt voitaisiin mennä sinne. Ja tehdään joku tukikohtakin sinne. Ja meillä on näitä vähän enchantattuja emerald-hakkuja, sillä no minä todennäköisesti kuolee, minä en halua näitä menettää. Sitten mä halusin jotain kokeilla näitä eri enchantteekin näihin, että minkälaisia tulee. Eli on niinku 2 kappaletta näitä Unbreakin 2. Sitten on Efficiency 2, Unbreakin 3 ja Efficiency 2. Eli nämä kaikki on niinku melko pitkäkestoisia. Ja myöskään minä niinku tätä Quantumia, koska ne on ihan bugisia. Netherissä ne ei edes toimi oikein. Laittaa poraa. Ja siis poraakin on enchantattu uudelleen, koska se oli vanhalle kadonnut. Otetaan ämpärit, otetaan leivät. Tuon läppäkki kyllä voisi olla, että tuo nanomiekka toimii. Otetaan hakut. Treetapil ei tee mitään. Frenchil ei tee mitään. Ja sitten pitäisi ottaa paljon kaikkea tämmöisiä perusmateriaaleja. Esim. Oblea. Paljonko me tarvii? No toi riittää kyllä. Sitten me haluan, että täällä oltiin niin. Kun joskus kun me vähän säädän jotain, niin tonne saattaa tulla oreja, että se ei kerkeä maseroitumaan kaikkiin, se vaan tulee tänne epämääräiseen arkkuun. Niin, ja koska me haluan, että siellä kasvaisi vähän ruohoa, niin me otetaan 1 ruohoblokki. Ja sitten tarvitaan saplingejä, että puuta saisi kasvamaan. 4. Sitten päiväkin olisi ihan kiva. Ja mä tehdään sinne viljafarmi. Tää nethervarttiakin kasvatellaisia. Otetaan nyt varmuuden vuoksi vähän tätä soul sandia 10 kappaletta. Ja no joo, tosta olla kaikki. Ja sit sinne Netherin olisi tarkoitus tehdä semmonen ihan oikea voimala, niinku, että saa niinku energiaa näihin kaikkiin koneisiin, mutta se tulee sit myöhemmin. En oikeesti näiltä ei yhtään mitään. No, ne ei oo niin kalliita. Elikkä mennäänpä tänne portaalille, tai tää portaalihuoneelle, mikä tehtiin eilen. Vai oliko se tänään? No, saattaisi olla kyllä jotain päivän puolella, koska vielä se tehtiin. Että aikaisemmin tuo portaali oli vaan tuolla tuon Hassen Saasan pihalla. Mut sitten tehtiin tämmönen ihan virallinen portaalihuone. Tämmönen näin. Ihan nää perus Nether-portaatio. Tai Nether-brick-portaatio. Nether-brickia, lasia. Nether-räkkiä vähän tulta ja suojukset, ettei kukaan kävele näihin. Mennäänpä sisään.
Ja ilmestytään Netheriin. Voisiko laittaa näitä tähän paremmin kupleen. Noin. Ja mihin päin olisi hyvä tehdä tukikohta? Tuolla on toi Fortress. Eli se on täällä päin ihan toki hyvä. Tuolla olisi hyvin laavaa. Laavaa löytyisi reilusti. Ainoa tuollakin on. En tiennytkään. En ole täällä niin paljon liikkunut. Joo, tääkin on Fortress, se on toi. Tuskin on... joku on käynyt täällä hyökkäämässä näiden pigmenien kimppuun. Ja koska monin peli, niin ne on vaan niinku silleen, että ne on agarunut johonkin pelaajaan. Se pelaaja ei ole Netherissä, niin ne hyökkää minun kimppuun sitten. Ja tuleeks noin? Tulee totta kai. Onneksi on nanomiekka. Ja no olisin voinut tehdä ihan vaikka jonkun rauta-armorin mato. Enpä nyt ajatellut niin paljon. Elikkä. Hyökkääks noin. Ja niitä ei kiinnosta. Joo, ne on löytänyt hyvän paikan ja se olisi tässä näin. Eli tähän tulisi tämmönen niinku tukikohta. Ja ensimmäinen homma on tappaa nämä Blaze. Aina täällä olisi Fowler. No sehän onkin vielä parempi. Tää pitää tunkea täyteen tortseja. Siis aivan täyteen. Ja laitetaan vielä tämmönen seinä tohon noin kuitenkin. No, onks tää nyt päällä vaan pois? No niin, ja vielä spawnaa kuitenkin. No, ne ei pääse tänne. Elikkä minäpä kaivan tähän näin semmosen huoneen niinku, mihin voisi aloittaa tekemään tämmöstä tukikohtaa niinku.
No niin, ja nyt tää on kaivettu ja tehdäänpä muutama portaat, että tänne pääsee jotenkin. Tai ja että täältä pääsee pois. Elikkä nää pitää kaivaa tästä. Ja. Sitten vielä muutama lisää. No joo, nyt täältä on tie niinku sisään ja ulos. Ja heitetään tänne ja... niin jo, tätä pitää vielä yhdellä blokilla madaltaa, eli tehdäänpä se tästä äkkiä. No niin, nyt tätä on madallettu ja otetaan täältä tämä ruoho. Ja siis se ei ole haksattu, vaan siis sitä saa näistä scrapboxeista pienellä mahdollisuudella. Taikka sitten sitä voi myös tehdä UU-matterilla. Kaikki mun ruoho on scrapboxeista. Ja tänne tulee ruohoa. Ja minulla on tosiaankin liian vähän dirttiä. Mutta no, laitan tähän tämmönen pikkualue. Ja sitten myöhemmin täytän tänne lisää tätä dirtillä. Tai siis ruoholla. Ei oo. Dirtillä. Ja, no niin. Nyt kun tässä on tää tila kaivettu ja nää on laitettu niin tänne, no, ruoka riittää hyvin ja pitäisi jonkinlainen sähköntuotanto, mikä sen tajan tehdä myöhemmin, eli laittaa nämä nethervarit vaikka tähän näin kasvamaan. Tohon soul sandit ja sitten nämä vartit tohon noin. Sitten myöhemmin kun noi kasvaa, niin laittaa tohon lisää niitä. Mä en oo ihan varma tästä, vaikuttaako valoisuus mitenkään niihin. Mut no, kohtaa sen sit näkee, että kasvaaks noi vai ei. Ja sitten ensimmäisen mennään tappaa tää kasti täältä. Jahas. No, tapetaan siutkia sit siitä. No, mitäs se nyt noin heikko oli? No niin. Ja sitten tullaan tänne niin tehdään, tai no, siirretään tätä näin, tai näitä kamoja. Kun tuo on jotenkin vähän epäkäytännöllinen paikka. Ja mulla ei tietenkään lapio mukaan. Laittaa vaikka tohon ja sit arkkukin siihen. Ja tietysti kaikki kamat tippuu maahan, mutta se nyt ei ole niin merkittävä. Okei. Se oli mielenkiintoista. Ja sitten noikin tonne ja juu. Ja ruoho on levinnyt. Se nyt ei oo mikään järin vihreä väri, mutta ihan siedettävä. Ja
No oikeesti olisin käydä hakemaan vähän lisää dirttiä tänne ja sitten jotain muutakin materiaalia, mitä minä unohdin. No niin, nyt ollaan takaisin täällä ja otan tähänkin vähän valoa vielä. Ja ajattelin, että mihin nämä tuulivoimalat laitetaan, tai katsotaan täältä alhaalta ensin joku hyvä paikka näille furnaseille. Me jos tajusin, että me on noihin maseraattoriin. Tai no siis kun me mietin, että tarviinko me oikeastaan, mitä me teen siltä? En mitään. Nyt me tajusin, että jos me haluan vaikka tehdä vähän lasia ja kun me otetaan kobaleja täällä niin paljon, niin pitää sitten erillinen reissu tehdä kuitenkin vielä sitä varten. Elikkä mietin, että jos tässä olisi niinku tää batboxi, noin, ja sitten siitä tulee niinku johto näille laitteille. Noin. Ja sitten oikeastaan tässä voisi olla useampi. No tossa on niinku noita batboxeja tolleen ja sitten tohon tulee toi johto ja mennä ylös. Ja sitten tuulivoimalla olisi niinku tässä. Tällä, no niin. Joo. Nyt ne tuottaa vähän sähköä tänne, mutta no todennäköisesti ihan tarpeeksi kuitenkin. Laittaa tää Netherrackiin, se on paljon hienomman näköinen. Tohon noin ja noin ja kolotumpeen. Sitten laittaa nää vielä tänne varastoon. Ja sitten tänne tulee hyvin virtaa. Joo. Hyvin täyttyy. Ja noi ei tunnu kasvavan. Tosta vähän tortsei pois, että jos ne kasvaisi paremmin pimeässä tai hämärämmässä. Ja sit me haluan myös yhden saplingin ja laittaa tohon noin ja ottaa vielä toinenkin. Laittaa se vaikka tohon. Ja katsotaan, että miten ne kasvaa. Ja toki mun pitäisi käydä se maseraattori hakemassa ja silleen. Ja tietysti minulla ei ole myöskään mitään aineksia noihin potioneihin. Esim. No mien saa vettä. Niin mien voi tehdä mitään. Eli minun pitäisi niitä vesipulloa tuoda tänne ja silleen. Paitsi joo. Mietin, että jos UU-matterilla craftaa ihan vesiblokkeja, niin pystyisiköhän niitä laittaa? Taikka sitten, kun Forestorissa on niitä farmeja, esimerkiksi vaikka se Filja-farmi, kun se laittaa niitä vesiblokkeja, vaikka siihen ei tarvii itse syöttää sitä vettä.
Niin onnistuisikohan sillä veden saaminen? Enpä tiedä. Paitsi no tietysti on kertakäyttöistä vettä. Kun sitä ei saa mitenkään lisää. Koska se ei vissiin laita niitä vesiä niinku uudestaan. Jos ne ottaa pois. No niin, kuitenkin. Miten nuo placeit on muuten päässyt edes ulos tuolta? Enpä tiedä. Laittaa nää tänne. Ja... Tuo on kohta täysiä. Sitten nuo muutkin täyttyy hiljalleen. Ja minun pitäisi silleen pois kameralta, käydä hakemaan tänne vähän materiaaleja lisää, niinku... Et jos haluat tehdä jotain niin ei tarvis aina sit mennä sinne ja vähän siistiä kaivaa lisää tilaa tänne ja niinku näille kaikille farmeille ja silleen. Elikkä... No, tää oli jakso... mikä tää? Jakso 13. Vissiin. Ja toivottavasti tykkäsit tästä ja sano vaan, jos tää on niinku liian pimeä tää netheri, että pitääks mun lisätä kirkkautta. Ja silleen. Elikkä, niinku aina, niin muista tykätä, kommentoida, subata, niin edelleen. Miksi me sanotaan joka kerta? No, kuitenkin. Näkemiin.